Moi, mä oon Moona. Moi, mä oon Krisella. Me haluttiin tehdä tämmönen yhteinen video. Ja se oli täällä on ihan sikasulkee, mutta joo, sano jotain sekin Krisella. No niin, mut ei se niin paha voi olla, vai mitä Moona? Ei se koskaan. Ja siis tää on meidän aloitusvideo, tää on kerrankin joku hyvä. Tai siis no, ei ole, vai mitä? Joo, ei todellakaan ole hyvä. Mä oon niin sulkeeta. Niin, jos mietitte mikä tää paikka on, tää on tämmönen hylätty talli. Et joo. Täällä on ihan sika outoa olla. Mä voin siis käyttää tän storytimen, eli noin 1994 vuonna tää oli vielä auki. Täällä oli paljon hienoja hevosia. Kuten mun äitin hevonen Kapu, Oldenburg-hevos oli. No, se oli silloin pieni varsa. Mutta joo. Joo. Sekin voisi kertoa mun jotain. No, onhan munkin äiti ollut, ei se Donna, Hanne-Vertamma. Niin se oli mun äidin hevonen ja sekin on ollut täällä. Mut mä en kestä. Tää on ihan sikalyhyt video, koska meillä ei ole hirveämmin aikaa tehdä mitään kunnon pitkää videota, kuten esim. Jotkut, no nimeltä mainitsettomat kanavat, koska emme viitti sanoa kaikkien kanavan nimiä, ettei vahingostu mitään juttuja. Niin, tai ja vaikka joku tubettaja tykkää, että sitä niinku sanotaan videolla, kuten näin. No mä en edes tiedä. Niinku, jotkut niinku oikeasti joskus vaan niinku hyökee turhasta, niinku oikeesti. Jep, siis ärsyttävää. Ja älkää miettikö, että miksi me ollaan näin surkeita, koska me ei ole koskaan ennen tehty mitään tämmöistä pitkää kirjaimellista videoa. Ja tätä on aika vaikea muovita, koska minä en ole pro-editoija. En todellakaan. Mä oon vasta niinku aloittanut tubettamisen silleen. Tai no, Moona eli minä ja sitten Krisella. Niin me ei todellakaan olla mitään pro-editoijia, vaan no ei muutenkaan sekään, joka teki tän kanavan nimeltä mainitsemaan, koska hän ei halua kertoa nimeään ainakaan näillä näppäimillä. Ja ei kaikkien tarvitse kertoa nimeen. Esim. Niinku tän kanavan nimi on Lehtali Koiventuuri, niin ja esim. No, mä en tiedä. No esim. Jotkut kanavat ei ole kertonut vielä nimeään. Jotkut muut tämmöiset Slays-kanavat. Vai mitä Moona? Siis todellakin. Mä tiedän niin paljon. Siis mua oikeesti ärsyttää, kun jotkut niinku vaan tekee tolleen, että se on niin ärsyttävää. Vai mitä? Jep. Mut onneksi me ollaan parhaat kaverit ja meidän ei tarvitse kestää. Niinku esim. Jotain siiriä ja muita. Niinpä, koska se on ärsyttävä. Ja siis onneksi se ei oo täällä. Vai mitä? Niin vaimo, koska tuolta se näköjään taitaa tulla. Mitä te puhuitte? Mitä te puhutte musta? Te ootte ihan sika ilkeitä. Mä menen tähän. Te ootte ihan sika ilkeitä. Kiusatte tolleen mua ja Milloa ja muita. Ja Emmaa ja kaikkia. Ne on niin sekaveita. Ja joo. Niin onks teidän pakko kiusata kaikkia? Te et oo mitään maailman cooleja tyyppejä. Mä kyllä aika parempi kuin sinä, joka ei osaa kilpailla. Mä en osaa muka kilpailla. Mähän on ihan superhyvä kilpailee ja on 1000 kertaa parempi kuin sinä. Pitäkää toi riitely turhan päiväistä. Siis ihan siko ärsyttävää. Miksi te pitää aina kinostella kaikesta, mitä teette? Ja ihan sama tää video vaikka loppuu nyt. Moikka!